Tarot pelipoletit on juttu, joka on tarkoitettu ihmisille, jotka haluaa katsoa ja tutkia omaa elämää tarotkorttien avulla tai myöhemmin myöskin riimujen ja ehkä muidenkin menetelmien avulla. Mut poletit käy kaikkiin näihin tällaisiin peleihin, joilla tutkitaan sitä omaa elämää, tutkitaan omaa tulevaisuutta, mietitään ratkaisua asioihin. Tällä hetkellä meillä on käytössä 3 kortin tarotpöytä ja 5 kortin tarotpöytä. 3 kortin tarotpöytä on saanut tosi paljon kiitosta ja suitsutusta siitä, että se on helppo ymmärtää, se on helppo lukea, sitä on helppo nähdä, että minkälainen vaihe mulla nyt on menossa. Siinä on menneisyys, tämä hetki ja tulevaisuus. Se on looginen järjestelmä ja siitä saa nopeasti käsityksen siitä kyseessä olevasta asiasta, jolle sen kysymyksen on esittänyt. 5 kortin tarotpöytä menee syvemmälle. Siellä on karmallista taustaa, siellä on se henkinen tuki, semmoinen oma henkinen oivallus, jota mä oon saanut, jota mä voin käyttää hyväkseni tässä tilanteessa. Eli se on monimuotoisempi, se on tulkintana pidempi, se vaatii enemmän keskittymistä, mutta jos sulla on aikaa ja haluat tehdä ihan semmoisen perinpohjaisen selvityksen yhdestä tai toisesta asiasta, niin silloin tämä 5 kortin pöytä toki puolustaa paikkaansa. Ja poletit puolustaa paikkaansa silloin, kun tiedät, että tulet katsomaan useamman kerran näitä pöytiä ja tekemään näitä tulkintoja, koska polettien avulla tulkintojen tekeminen on huomattavasti edullisempaa. Ja poletteja voi ostaa myöskin lahjaksi ystäville ja tuttaville, ja on oikein mukava joko pikkujoululahja tai ystävänpäivälahja tai ihan mikä tahansa tällainen pieni tutustumismahdollisuus uudenlaiseen osaan elämää ja uudenlaiseen tapaan tutustua ja tutkia sitä omaa elämää.